niska ylös. Näin, vaan siellä vasemmalla kanssa siellä koko ajan sellainen tasainen se tuntuma, että se ei pikkusen jää löysäksi. Emmi niska ylös, hevoselta lyhennä askeleen. Tämä on hyvän näköinen poni nyt. Vasen ohje voi olla pikkusen lyhyempi. Napaa aika napakasti. Tehdään vielä yhdet pitkät sivut ämmästä ja sitten ravatkaa tuonne alas. Tullaan vaan niin kuin minua kohti. Ravaatte uraa pitkin ja pistä sieltä HP. Sieltä. Lantia auki. Katse ylös, ettei ravaa tuntumalle. Säkä ylös yläpohkeen kanssa. Näin. Hyvä. Niin. Hyvä. Et se pysyisi tasaisena eikä aukosta kittaansa sitten. Vähän huilata ehkä, Iina. Niin. Tuntuma. Tuntuma. Hyvä. Näin, kato, siihen pystyt sen keskilävinkin aikana sitä ratsastaa, eiks niin? Ettei tarvitse lähteä. Ja läpi kulman johda sisään vasemmalle. Ja keskilokkaa. Eteen tuntumalle ja kokkoon. Lyhyeksi. Siinä kanssa, kun siellä lähdet lyhentää ne askeleet toi Iina, niin siinä tasaisesti laske sitä rytmiä, että se ei muutu vähän nopeammaksi. Että se sama hyvä rytmi säilyy. Peruslanka on hyvä. Ai, että niin kun se tuu takaisin, niin se pysyy rauhallisena, että se ei sitten kiihdytä sitä rytmiä ja jää vähän niin kuin hyppimään takajalkojen päälle. Yhtiennä eteen tuntumalle, tee toinen ympyrä vielä. Vähän pyöreempi, se aina vähän lintsaa sen jälkimmäisen. Myönnä sisäjalalla, ulos oikealle. Ulos oikealle. Vielä. Voi vielä tehdä siihen SRC-ympyrän, niin ei oo Iina siellä tuntumalle. Perusloukka tulee tosi hyväksi, Enna. Ja nyt eteen. Sisäpohjat töissä, et se ei lähde pienentämään. Hyvä. Tää kelpaa. Taputa. Noniin, sitten läpi. Ja oikein tapa. Kosketa vähän tikulla oikeeseen. Kosketa vaan. Juu. Jännitä vatsa, jännitä pakara, jalka kiinni, seis. Hyvä. Kierros. Napakka rapi, katse suoraan eteenpäin, vasen takajalka alla ja seis. Eputtaa vasenta takaa. Seis. Oikein pohja. Vielä. Täytyy ratsastaa napakammin siihen tuntumalle pysähdykseen, että se tulee siihen apuille. Ja nyt se pieni reikki. Sulje ulkoavut oikealta, sulje, käännä. Ja suorista. Näin siihen pääset sinne oikealle taivuttaa. Hyvä. Tullaan vielä. Ja muistakaa. Vähän tarkemmelta. Suoristaa. Sitten kevyt arvia. Oti tekee vielä vasemmat. Sisäpohjeen ympäri. Vasen jalka ihan edessä. Ja suorista. Sitten kevyt arvia. Annetaan vähän